Helena Hintsola Limingassa ja meidän unelma on niin kuin toteutunut. Me sitten on rakennettu sinne semmoinen meidän unelmien puutarha. Tai mulla on blogi nimeltä Metsätonttu Ruusutarha ja se on metsätonttu sen takia, että mä oon semmoinen tonttu, että mä harrastelin. Mulla on semmoinen reilu 1300 neliöinen. Lehteä tästä, kun siinä on isot lehet, niin se hajottaa niin paljon vähän lehteä pois. Se muuten, jos on iso lehtinen, niin siinä on liikaa, niin se haittaa näitä toisia ja sitten se aiheuttaa liian nopeasti. Osahan niinku ryöpsähtää. Onko ne samoja lajikkeita? Ei, vaan mä mietin, että kun mä oon vaan pitänyt niitä tosi semmosina niinku ronskeina kasvamaan, niin eikö noi oo nuo Ei kaikki on, jos sulla on ihan tavallinen kirjopulli, niin se jää pieneksi. Okei. Sitten on leikattu tossa noin ja tuossa on leikattu ja taas leikattu. Mutta toi on aika kiitollinen, kun mä ihan vaan niinku kokeilun halusta on kokeillut niitä